Tämä meidän hanke on jaettu toiminnallisesti 3 eri lohkoon. Ja se lohkoajattelu lähtee vähän niin kuin toimintaympäristön mukaan, että niin ollaanko sitten kaupunkirakentamisessa kautta sitten tuolla erämaan rakentamisessa kautta sitten tuommoisen nykyisen liikenteen seassa. Ja meillä tämä lohko ykkönen on oikeastaan Mikkelin puolesta Tuppuralla eritason liittymästä, mikä menee ja siihen Pieksänmäen tien liittymään, mistä lähtee sitten valtatie 5 ja erikana sitten Pieksänmäen tie, onko se kantatie, Seeten kakkona. Siinä me aika tavalla tulee tähän tämä uusi linjaus, niin siihen nykyisen valtatien viereen rakennetaan 2 uutta ajokaistaa ja sitten uusia silta ja näitä eritason liittymän rakenteita tulee sitten siinä alueella rakentamiseksi. Ja nykyinen tie menee tältä alakautta? Joo, valtatie menee siinä ja se just tässä kioskin kohdalla oikeastaan leikkaattuu sitten, tulee olemaan semmoinen siirtymävaihe tässä, että yhtyy tuon nykyisen valtatien viereen.